kruunattoman arvokas kultainen kruunu. Ja kädessäni kultainen kirjekuori, jossa lukee kolmen parhaan järjestys. Mä oon saanut äänestyksen tulokset ja avaan kirjekuoren ja kerron ensimmäisenä, kuka teistä sijoittui pronssille. Kolmannelle sijalle tällä kaudella putouksessa sijoittui Svetlana Rönkkö. Upea! Kyllä, upea. Onneksi olkoon, Svetlana. Kiitos, Karibit. Kerro, Svetlana, vähän tunnelmia nopeasti vielä kameralle ennen kuin lähden. Kiitos kaikille. Sydän täynnä rakkautta. Upea! Kiitos, ystävät tavarit. Kiitos. No niin, tulkaahan tähän molemmille puolille niin. Seuraavaksi kerrotaan sitten putouksen tämän kauden. On nopea, kato, mulla rupeaa jo viiksekin putoamaan. Koita kestää hetki vielä. Mä yritän. Seuraavaksi kerrotaan putouksen tämän kauden sketsihaamukilpailun voittaja. Putouksen voittaa tänä vuonna Salme Pasi! No se on kai! Sillä ei kai! Tuten! Tuo! Hei! Kattokaa mahtavaa, otit kaverin mukaan! Sillä ei kai! Pasi! Kerro lyhyesti, mitkä ovat nyt voittajan tunnelmat? Tää tuli mun tiedäksi aikamoisen yllätyksen. Mä oon hiukan sanaton, mutta kyllä mä veikkaan, että tuolla Helsingin yössä niin voi olla niin tänään vipinää, jos hyvin menee. Kuulostaa hyvältä. Kissi Vähähiilari, kerrassaan uskomaton suoritus ja Pasi on nyt kirinnut näköjään viime metreillä ohi. Mitkä ovat, Kissi, sinun tunnelmasi? Minun kirjoissani kaikki ovat voittajia. Se on totta. Se on aivan totta. Onneksi olkoon hienosta kisosta, Kissi. Nyt Salme Pasi, voittajan ominaisuudessa sulla on mahdollisuutta pitää pientä puhetta tuossa nyt ihmisille, jotka on sua äänestänyt. Joo, lämmin kiitos kaikille. Tää on aivan fantastista. Niin kuin mä tossa mun jutussani lupasin, niin torilta avataan, sellain kai. Näinhän se menee. Onneksi olkoon vielä.